Esitellään tämmöinen näppärä solmu, mitä voi käyttää haukiperukkeiden tekoon. Eli haukiperukkeita voi tehdä esimerkiksi tämmöistä fluorokarbonista. Ja tämä kestää vallan hyvin hauen hampaita. Mulla on nyt tämmöinen 1,17 milliä paksu fluorokarbon siima. Ja siitä saadaan tehtyä helposti perukkeita laittamalla sen toiseen päähän leikari ja sitten toiseen päähän lukko. Ja tässä on esimerkiksi tämmöisiä PFT-lukkoja. Tämä on semmoinen malli kuin Stay Lock. Ja tätä mä oon itse käyttänyt ja tämä on osoittautunut tosi hyväksi lukoksi. Mutta se, miten tämmöinen paksu fluorokarbon sidotaan sitten tuohon lukkoon tai leikariin, niin se onkin sitten hankalampi temppu. Niin tässä tuli yhdellä seuraajalla semmoinen kuin SS Sokeri-niminen kaveri tuolta Instagramista laittoi viestiä ja näytti erittäin hyvän solmun. Ja mä ajattelin, että mä laitan tiedon jakoon ja opetan sen kaikille muillekin tuollaisella köydenpätkällä ja mukilla. Siima on pujotettu läpi. Ja sen jälkeen mä teen yksinkertaisen lenkin. Näin. Näytän vielä uudestaan sen. Laitan tuohon sormen. Ja teen siihen lenkin näin. Puristan vähän yhteen niitä. Ja sit pyöritän muutaman kerran tämän ikään kuin pääsiiman ympäri tämän. Eli nyt se meni 3 kertaa. Tämä kaveri, ketä neuvoo tämän solmun, niin sanoi, että se pitää 3 kertaa vähintään tehdä se lenkki. Mutta se voidaan tehdä useammankin kerran. Mutta mä testasin tätä itse ja tuolla 3:lla se toimii oikein hyvin. Eli nyt siinä on 3 tuommoista lenkkiä ja sitten lähdetään kiristämään sitä. Noin. Siitä tuli erittäin sievä tämmönen. En tiedä mikä tämän solmun nimi on. En ole itse ikinä törmännyt, mutta mä huomasin sen, että tällaiseen paksuun siimaan, niin se oli aika helppo tehdä ja siitä tuli tosi näyttävä hyvä solmu. Eli kiitos SS Sokeri, kuka ikinä sitten lienetkään, mikä sun oikea nimi onkaan. Kirjoita tuohon kommenttikenttään ja ilmianna itsesi tästä hienosta vinkistä. Kiitos sulle. Eli tämä solmu ainakin toimii nyt sitten näiden perukkeiden tekemiseen noiden fluorokarbonien kanssa. Eli jos haluaa halvalla tehdä itselle hyviä perukkeita, niin tämä on hyvä mahdollisuus. Tämä on sellainen kuin Strike Pro, Strike Wire Nylon on tämän materiaalin nimi ja mä oon käyttänyt tätä esimerkiksi ruijanpallaksen pyynnissä ja poikki ei ole mennyt. Ja monet tykkää tämmöisestä fluorokarbonista tai monofiilista sen takia, että tämä on läpinäkyvä, niin ehkä se sitten ei pelota niin paljon kalaa kuin semmoinen metallivaijeri, tiedä häntä. Mutta hyviä halpoja perukkeita saa tehtyä tämän avulla ja tosiaan ei tarvita kuin näitä leikareita. Ja sitten lukkoja, tässä tapauksessa nämä oli näitä Stay Lock lukkoja, kokoa 4, sitä mulla on ollut, näitä mulla on ollut itselläkin. Eli sellainen vinkki tällä kertaa.